Terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään puhutaan karminisykemittareista ja sieltä ollaan poimittu 255 sitten lähempään tarkasteluun. 255 on tänä vuonna julkaistu rannesykemittari. Karminin tuotevalikoimasta tämä on enemmän niin kuin siellä aloittelijan päädyssä oleva mittari. Jos nyt puhutaan juoksun näkökulmasta, niin sieltä tulee ensimmäisenä vastaan 55 ja sen jälkeen sitten tämä 255. Perinteisesti se 55 on ollut semmoinen sykemittari, jonka sä voit sitten saada isänpäivälahjaksi tai äitinpäivälahjaksi tai joululahjaksi ja toivot hiljaa mielessä, että et ole saanut sitä. Se on vähän karu mittari ja siitä sitten seuraava on sitten ollut tämä 255. Aikaisemmin se hyppäys tähän 255 on ollut aika ehkä sillä pieni. On tullut pikkusen lisää ominaisuuksia, mutta nyt tässä uudessa 255 niin Karmin on aika paljon laittanut lisää ominaisuuksia tähän 255. Minkälainen kello tämä sitten on? Ensin kun mä auksin paketti, niin mä katsoin, että Karmin on lähettänyt mulle joku turvarannekkeen. Tämä liuskakiven harmaa väri ja täysin musta näyttö, niin näytti kaikkea muuta kuin sykemittarilta, mutta kyllä sieltä sitten sykemittari paljastui. Jos Karmin sykemittarit on yhtään sulle tuttuja, niin tämä on ihan sellainen perinteinen. Valikkomaailma on ihan samanlainen, ei sinänsä mitään suurta muutosta. Vasemmalta löytyy 3 nappia ja oikean puolta löytyy 2. Näppäin tuntuma on hyvä. Fenix 7 ja noita, mitä mä testailin, niin sinne ovat keksineet sitten tällaisen näppäinsuojan, että joku hiha ei sitten paina sitä näppäintä ja se kyllä vei aika hyvin sitä näppäintuntumaa, mutta tässä on ihan selkeästi tuntuu, kun painat näppäintä, niin ei tarvitse murehtia, oletko painanut vai et. Selkeä luettava näyttö. Takaa löytyy sitten Elevate 4 sykesensori ja sitten kellosta löytyy muutenkin uusi GPS-siru, mitä Garmin sitten tarjoaa kaikkiin muihinkin malleihin. Tämä on oikeastaan Garminin myös ensimmäinen multisport-kello. Siis kun sä lähdet asteikossa laittamaan enemmän rahaa tiskiin, niin tämä tulee ensimmäisenä vastaan. Eli jos harrastat nyt triathlonia tai sitten tykkäät yhdistellä paria eri lajia, niin tämä on sitten se kello, millä se kaikkein helpoiten onnistuu ja kaikkein halvimmalla. Tästä on tarjolla musiikkivaihtoehto, eli voit tallentaa kelloon musiikkia. Voi kuulostaa vähän ei-tarpeelliselta, mutta on siinä nyt oma ideansa, että sä voit tallentaa sun esimerkiksi Spotify-soittolistaa kappaleita kelloon, sitten lähdet lenkille ja sulla on pelkästään kuulokkeet mukana, sun ei tarvitse kantaa sitä puhelinta mukana. Niin, no se on ihan mukava. Toki se ottaa aina sen oma aikaa, että se päivittää soittolistaa, mutta on ihan kätevä vaihtoehto. Sitten tästä löytyy 2 eri kokoa, 41 ja 46 millinen näyttö. Eli jos sulla on kapea ranne, niin on tarjolla myös pienempi versio ja sitten isompaan ranteeseen isompi. Tietysti itse nyt suosittaisin vähän isompaa näyttöä, että näytön luettavuus kuitenkin paranee ja mahtuu enemmän tekstiä sitten näyttöön. Koska meillä on sitten tarjolla 2 eri kokoa olevat näytöt ja sitten musiikilla tai ilman tätä kelloa, niin valikoima on sitten ehkä vähän suppeampi noin niin kuin värien puolesta. Eli jokaiseen näihin kombinaatioon niin löytyy 2 eri väriä, että niillä sitten mennään. Mitä tulee näyttöön, niin näytön tarkkuus 260x260 halkaisia, tässä isossa 33 milliä, eli on aika iso kokoinen näyttö, on laadukas näyttö, toki voisi nyt olla vähän tarkempikin nykypäivänä, mutta ei nyt valittamista sen suhteen, hyvin ulkona luettava. Sitten mä en tiedä, onko mulla maanantai-kappale vai mikä. Mun mielestä näyttö ei ole, näytön musta ei ole ihan yhtä musta kuin esimerkiksi tässä Fenix 6, mikä mulla on normaali käytössä. Voi hyvin olla, että vika on katsojan silmässä, mutta tällaisen huomioon nyt tein. En nyt saanut sitä, ero on niin pieni, että mä en saanut sitä nyt otettua kuvaan eikä mihinkään, mutta ehkä nyt kannattaa vilkaista sitä kelloa sitten, kellon näyttöä siellä kaupassa, että miltä se sun silmiin näyttää. Mitä tulee muuten kelloon, niin kello on tämmöinen tosi sirontuntunen, paino on 49 grammaa, eli tosi kevyt ja
no pitäisin myös matalana, että sillä huomaamaton, ja se nyt tietysti tekee ihan hyvää tuolle rannesykemittaukselle, että Elevet 4-sensori on hyvä, ja kun kello on vielä kevyt, niin myös se vaikuttaa siihen rannesykemittaukseen, eli se tuottaa, sen tuottama sitten data on parempaa kuin esimerkiksi ensimmäisten Elevet-sensoreiden ja hieman painavimpien kellojen kohdalla. Sitten mitä tietenkin kiinnostaa, että kuinka paljon on GPS-toiminta-aika. Se on 16-30 tuntia, riippuu, tässä on monikanava GPS, eli jos nyt haluatte käyttää sitä kaikkein tarkinta tarkkuutta, niin sitten se on 16 tuntia. Mutta sitten kun lasket tarkkuutta ihan normaali GPS, mikä nyt näin omassa käytössä on ihan hyvin riittänyt ja tuottanut ihan tarpeeksi tarkan lopputulokseen, niin sitten se toiminta-aika on 30 tuntia. Tässä mitä mun kelloa testailun, niin vaikka mä oon säätänyt kirkkauttakin korkeammalle, niin ihan hyvin tämä on arjessa kestänyt. Ei ole tullut mitään semmoista fiilistä, että tämä kellon akku loppuisi tosi nopeasti. Ja mitä tuossa nyt on tullut juostuakin vähän enemmän, niin kyllä se kestää ihan harjoittelutunteekin mukavasti. Ei mitään huomattamista sen suhteen. Kellon ominaisuuksista mä alussa mainitsin jo, että tähän on tavallaan vyörytetty sellaisia ominaisuuksia, mitkä aikaisemmin on ollut vähän kalliimmissa mittareissa. Eli tähän on enemmän. Jos sanotaan, että se 5.5 oli sillä ihan aloittelijan sykemittari. Se lähdet sohvalta, tai se yrittää saada sut sohvalta liikkeelle. Ja sitten aikaisemmin 2.5.5 oli sellainen, siitä seuraava aste, tiedätkö, että sä treenaat 5. tai 10. kisaan, tai sä jo liikut. Niin nämä ominaisuudet tässä kellossa on jo sillä, että ne riittää ihan hyvin, vaikka sä harjoitteet kovakin maraton aikaa silmällä pitäen, tai todella monipuolisesti. Et sinänsä ominaisuuksia, varsinkin juoksunäkökulmasta, on tosi hyvin. Kellon toiminnoista ja ominaisuuksista niin on paljon pikkujuttuja, mutta se, mitä mä haluaisin nostaa esille, on aamuraportti. Eli se on tämmöinen Garminin uusi aamuraportti, mikä heti tavallaan, no tämä on aikaisemmin ollut esimerkiksi Suunnon ja sitten onkohan Polarin kellossakin vastaavaa, mutta heti kun herät, niin se näyttää, mitä sä oot nukkunut ja mikä on sun tämän päivänä treeni ja kaikkea tämmöistä yleisluontoista asiaa. Ja tämä on ihan semmoinen mukava lisä. Heti kun aamulla heräät, niin näet tavallaan, että missä mennään. Sitten mitä on tullut uutta, on sykevaihtelun tila. Se kertoo aika hyvin siitä palautumisesta. Mitä on ollut aikaisemminkin palautumislaskureita, joo, mutta ehkä sykevaihtelun tila on semmoinen, että sitä on vähän hankalampi huijata. Sä oot voinut nukkua huonommin tai sitten ollut tosi stressaavaa, ja se ei aikaisemmin ollut niin herkästi näkynyt sitten siinä palautumisessa, mutta nyt sä sitten herkemmin huomaat, että et ole valmis kovempiin harjoituksiin. Sitten on välitön kuormitus. Tämä on sinänsä hyvä. Tämä oli se, mistä mä tykkäsin tosi paljon, tai tykkään Polarin mittareissa, että se näyttää heti sen välittömän kuormituksen, mitä sulla on päällä. Eli verrattuna siihen aikaisempaan historiaan, harjoitteletko liian kovaa vai liian kevyesti, vai mennäänkö just niin kuin sillä, että ei oikein kehitetä mihinkään suuntaan, niin nyt se näkee myös sitten Garminin mittareista suoraan kellosta, ja se tarvitsee mennä ihmettelemään mistään sitten nettisivulta. Tämä on tosi hyvä muutos. Sitten harjoittelusta, niin Garminhan tarjoaa eri harjoitusohjelmia. Aikaisemmin sä oot voinut laittaa jonkun sinne, tiedätkö, vaikka maratonin tai puolimaratonin, ja sitten se antaa sulle valmiin ohjelman. Nyt on enemmän semmoinen kisapainotteinen. Se kertoo sulle enemmän, että minkälaista treeniä sä oot nyt tekemässä. Sitten se mokkaa sitä treeniä myös sillä, että jos sä oot tosi väsynyt, niin sitten se tarjoaa enemmän niitä lepopäiviä sinne. Ottaa huomioon, että ei nyt oikein lähettää harjoittelu liikkeelle ja tarjoaa kevyempiä treenejä. Ja sitten selittää enemmän sitä, että nyt ollaan tekemässä tätä vaihetta harjoittelusta. Tämä on enemmän semmoinen opastavampi. Tiedätkö joskus aikanaan, kun sä otit vain netistä harjoitusohjelmaa, aloit toteuttamaan sitä, ja sitten verrattuna siihen, että sä palkkaat itsellesi valmentajan, joka sitten kommentoi sun treenejä, niin tämä on vähän niin kuin näiden kahden sekoitus. Sä saat valmiin harjoitusohjelman kelloon, joka on se tiettyä sun tavoitetta varten, ja sitten kello kertoo vähän, että miksi sun treeni on nyt tällaista, ja tarjoaa siihen sellaisia treenejä, mitkä sopii just tähän tilanteeseen. Jos olet palautunut, niin sitten mennään treeniohjelman mukaan. Jos vähän harjoittelu tökkii tai muuten arki on rankkaa, niin sitten vähän kevennetään sitä treeniä. Tämmöinen, no en nyt toki ole testannut, että minkälaisia ohjelmia sitä tulee tämmöisessä maratonharjoittelussa, mutta ihan käyttökelpoinen tällaiselle tavalliselle kuntoilijalle löytämään just semmoisen kehittävän harjoitusohjelman sitä sun tavoitetta varten. Jos verrataan sitten halvempiin kelloihin, no Garminin puolta 5.5, niin ei, älä mene sinne. Sä et tehnyt mitään niin pahaa, että sun pitäisi mennä sinne. Niin
Mä lähtisin Karmin sitten ennemmin tuonne Polarileiriin. Sieltä löytyy Ignite 3 ja Pace Prota ja, tai Suunto 5. Et ne on ehkä semmoisia enemmän käyttäjäystävällisempiä. Et jos se sun liikunta ei ole vielä kovin tavoitteellista liikuntaa tulosmielessä, niin sitten ehkä kannattaa mennä enemmän sinne Polarin tai Suunnan leiriin päin. Garminin tavallaan heikkous on näissä alemman hintaluokan mittareissa. Tämä on mun mielestä aika semmoinen niin kuin ensimmäisiä malleja. Hinta on jo 3,5 euroa, mikä on aika paljon sykemittaristossa vasta aloittelet sitä liikkumista. Ja näin on niin kannustavia, niin kehotan miettimään tarkkaan, että voi olla parempi sitten mennä sinne aloitella sieltä Polar ja Garminin kuin Suunnan leiristä. Sitten jos mennään taas eteenpäin, niin seuraavana sitten tulee vastaan 955. Tässä saisi olla. Aikaisemmin oli 645, 745, mutta ne on nyt jostain ihmeen syystä jäänyt pois. En ole jaksanut perehtyä tuonne internetin syövereihin, että mistä tämä johtuu. Se hyppäys on sitten aika iso sinne 955, että maksat siitä taas 200 euroa, harjoitteluvalmius, kartat, niin tämä vähän niin kuin kaipaisi tämän mittarin molemmille puolille, sanotaanko näin, niin jonkinnäköiset kellot. Mutta siis, että kannattaako sun ottaa sitten 955 vai tämä, niin toimittajan puolesta ihan maratoneilla pienemmillä pärjää tällä. Harjoitteluvalmius, ellei nyt todella halua panostaa siihen sun tavoitteen saavuttamiseen, niin tänne en tiedä vaatiko se sitä harjoitteluvalmiutta, mutta sä pärjät täällä tosi hyvin, tosi pitkälle. Kartat, sä oot 955, jos sulle tarvetta kartoille, niin sä pärjät. Tämä on oikeastaan semmoinen niin kuin massaan uppoava kello, jos sä harjoittelet vähän enemmän. Sanotaan näin. Minkälaista yhteenvetoa tästä nyt sitten sanois mittarista, niin Garminin ongelmat on mun mielestä mittarista, jos näitä nyt voi sanoa ongelmiksi, on ihan sellaisten perusmittareiden uupuminen. Sieltä löytyy venua ja sieltä löytyy jotain muuta, mutta jos ihan sellaisista kuntoilumittareista puhutaan nyt enemmän kuin hyvinvointimittareista, niin se on todella ohkainen ja niissä on tosi iso hintalappu niissä mittareissa. Että tavallaan kun lähtee harjoittelemaan vähän enemmän tai liikkumaan, harrastamaan liikuntaa, niin siellä on ne polarin ja suunnan mittarit, niin ne on mun mielestä laadukkaampia. Niiden hintalaatusuhde on laadukkaampi kuin sitten Garminin mittarit. Se hyppäys siihen, että sä ostat 3,5 euron mittarin ja sitten se on tämä 255, niin tämä on hyvä sykemittari, tämä tarjoaa monipuoliset harjoitteluominaisuudet, mutta tämä voisi olla vähän iloisempi mittari. Tämä voisi olla graafisesti vähän näyttävämpi, helpommin lähestyttävä mittari, sanotaanko näin. Aika helposti tulee vastaan semmoiset miljoonat valikot ja tosi sellainen saksalainen tyyli käsitellä asioita. Joo, tätä mieltä mä oon. Mutta jos olet tavoitteellinen juoksija ja enemmän jo kuntoilet, niin erittäin hyvä peruskello. Et tule pettymään ja jos olet aloittelija ihan vasta liikunnan riemuja etsimässä, niin sitten suosittelen jotain muuta ja oikein kovasti jos panostat, niin sitten tämä ehkä jää vähän ontoksi, että sitten kannattaa mennä sinne 955, niin sieltä saat sitten karttoja ja muita, mutta se onkin sitten ihan eri hintaluokan kello. Jees. Toivottavasti tästä oli apua ja ei muuta kuin nähdään seuraavissa videossa. Morjens.